Olen pahoillani, että tilanne meni nyt tällaiseksi. Mutta poliisille ei soiteta. Laitapa nyt se haulikko pois, ennen kuin jotain sattuu oikeasti. Se ei nyt käy. Mä olen tosissani. Sähän ite eka sanoit just olevas meidän puolella. Se on ihan yhtä hullu niin kuin oma poikansa. Aaro ei ole hullu. Hän on vaan hieman erityinen. No joo, sen mä kyllä uskon. Ja mä autan Severia parhaiten vetoamalla mun poikaani. Kun poliisit vois hermostuttaa sen. Jos mitä sä oikein pakoilet? Te jäätte kuitenkin kiinni jossain vaiheessa, molemmat. No, se jää nähtäväksi. No niin, nyt mä haluan teidän puhelimet. Ja nyt marskellariin. Me ei näitä kuule yhtään mihinkään. Mulle koetti Paula ja Severia. Mä en sano tätä toista kertaa.